valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Valmis. Yksi, kaksi, aja. Lähtö hyväksytään. Parhaiten kiihtyy kuusi Royal Date ja kärkeen. Kiihdytyksen laukkojen numero yksi, Jackie's Heinemann, kaksi, Mon Propre ja 12, Valletta. Nyt laukkaa neljä, Quiz du Point. Johtaman kantaan kolme Federal Death takaa matkalta paras startti puolestaan numerolta 13 Safira, yksi Jackie's Heinemann heittänyt lennosta raville, tulee nyt kolmantena. Sitten sisärataa pitkin juoksee 7 Here Comes Marty, toisella seuraavana 5 Casimir, perässään 8 One Who Run, sisäradan syövereissä neljäntenä nyt 14 Hurricane Posh Hove. Royal Datein nimiin avauspuolikas takasuoralla 20,4. Hylätään kaksi Mon Propre, Tino Paldan, syynä liiat laukat. Johtavan ulkopuolella yksi Jackie's Heinemann, toisessa parissa kolme Federal Death ja 13 Safira, kolmas pari 7 Here Comes Marty ja 5 Casimir. Neljäs pari 14 Hurricane Posh Hove, 8 One Who Run, viides pari puolestaan 10 Run and Repeat ja 9 Tintten. Sitten seuraavana sisärataa pitkin 11 Bobby Blue Frido ja alkuun laukannut 12 Valletta. Johtopaikka vaihtuu, kun samalla kun kierros täyttyy yksi Jackie's Heinemann kärkeen, 17.2 oli 1000 metrin väliaika, vauhti kiihtyy toisella puolikkaalla ja lähdetään viimeiselle kierrokselle. 13 Safira jää vetämään toista rataa, johtavana kannassa nyt 6 Royal Date ja toinen ulkona ja 5 Casimir. Kolmas sisällä 3 Federal Death, kolmas ulkona puolestaan 8 One Who Run, menettää ravinsa ja laukkaa. Näin kolmanteen ulos etenee nyt 9 Tintteen, neljäs sisällä 7 Here Comes Marty, sitten porukan päättää toista rataa 11 Bobby Blue Frido, sisällä 14 Hurricane Bo Show, 10 Run and Repeat ja sitten Valletta. Kolmas puolikas 15, 1 ja 1 Jackie's Heinemann jatkaa kärjessä, kun lähdetään harrastaja valmentaja lähdössä päätöspuolikkaalle. 6 Royal Date on sen kannoilla, toisella hieman ongelmissa 13 Here Comes Marty, kiriluukkuja avautumassa näin sisäradalta numerolle 3 Federal Death, mahtuu nyt nousemaan toiselle. Ulkoa kirii myös 9 Tintten sekä 11 Bobby Blue Freedom, mutta kaarteista on 300 metriä maaliin yksi Jackie's Heinemann johtaa. Takaa hyökkäykseen 6 Royal Date ja sen rinnalle kolmannelle 3 Federal Death pyrkii uusimaan viime viikkoista Vermon voittoaan. 1 Jackie's Heinemann sisällä, rinnalla 6 Royal Date, 3. Federal Death ja tasaista on vääntö. 1 Jackie's Heinemann vastailee numerolle 6 Royal Date ja vastailee maaliin saakka Federal Death on 3. 1 Jackie's Heinemann ja Perttunen. Kolmetoista neljä päätös puolikas, 10 minuuttia lähdön neljä esittely. Kolmannen lähdön voittajaksi vahvistetaan yksi Jackie's Heinemann, Tapio Perttunen, 15.7.
Esittäytymään saapuu yksi Jackie Heinemann kolmannen lähdön harrastaja valmentajien lähdön voittajana. Hevosen on kasvattanut Jenni Isokääntä. Omistajat ovat Antti Pohjantähti ja Pia Sjöblom Kouvolasta. Pia Sjöblom valmentaa ja Tapio Perttunen istui kyydissä. Kauden neljässä ja voitto jo Jackie Heinemannille irtoaa uudella tasoitusennätyksellä 15-7. Onnittelut!